Ei muuta kuin tervetuloa meidän järjestäjien puolesta kaikki tänne ja ensimmäinen orkesteri on tänään Sivuduuni. Kiitoksia. Siitä polkastiin käyntiin tämä risteily. Seuraavaksi on laulu opetustarina siitä, että jos lainaat jotain, niin palauta se. Työkalulaulu. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Saa aivatkin paremmin happea, jos ne lojuu lattialla. Paineet helpottaa, kuka jäljet siivoo. Saa aivatkin paremmin happea, jos ne lojuu lattialla. Paineet helpottaa, kuka jäljet siivoo. Mä sanoin sulle, että mä sanon... Jee! Keskiviikkona päkkii! Homo! Tota on mulkku kaveri! Ei pysty Janne, rumpali meni vaihtoon nyt! On sitä odotettukin. Laulussa, joka jää elämään, vaikkei sitä kukaan laulaisi. Vai onko katkeruus se, mikä vahvempana kaikuu se tunne, joka niistä muistoista palaisi? Aloitetaan
kuvaamalla toisen kauneutta. Ja päädytään itkemään hänen kauheutta. Vain yksi kirjain niitä erottaa. Ovatko tunteetkin yhtä lähellä toisiaan? Ei mitään, kohta kaikki tulee. Eikä toi. Tästä tuli kyllä tosi hyvä kuva nyt, että jätkät on keikalla ja ei yhtään ihmistä tuolla merellä. Otetaanpa sellainen bändikuva. Ihan hillitä meni. Eikö yksi jätkä? Joo. Pieni sahin lukuiset illat, kun sä lähdit, tulit kuitenkin takaisin. Mut tällä kertaa lumilähtösi jäi verhoa. Mietin palatko sä milloinkaan, sillä ilman sinua. Vain talo ja tontti, vailla lämpöä rakkautta. Minä olen vain pelkkä kameleontti, vailla väri johon sulautua. Ilman sinua jää vain se talo ja tontti, vailla takan lämpöä talvella. Olen kodissani, väärässä osoitteessani. Kaikki ovet kiinni ja vuoteessa makuulla. Täällä olen turvassa maailmalta takuulla. Tavoittelen puoliksi luotua lasia. Vahingossa aukeaa vanha soittorasia. Kuunteletko sydäntäni? Täällä sykkii elämäni. Naapurit vois luulla mitä vaan, jos ne sais kuulla, että pimeässä yksin tanssin valssia seinästä seinään. Sinä katsot peiliin siis oven ulkopuolella. Menet suihkuun lämpöiseen, peset paikat huolella. Kampaat hiukset ja kuuntelet vegan Susannea. Lakanoissa kierit, hulluit tavernonia. Kuunteletko sydäntäni? Täällä sykkii elämäni. Naapurit vois luulla mitä vaan, jos ne sais kuulla, että pimeässä yksin hakkaan päältäni taas sinun seinään. Ei mene missään nimessä. Ei sinulta voi tehdä viimeinen. Hyi! En missään. No miksi sä juot sitä? Kiitos tarjouksesta. Minä luulen, että sulla on kerrankin jotakin järkevää juotamaan. Jossain vaiheessa niitä leipälahjakortteja olisi lisää. Fortsätta tjuderna fitar! Vände! Vände kommer sig! Kommer sig!
Olli, älä käänny takaisin vaan. Nyt sulla on mahdollisuus kääntyä tänne päin ja hymyillä silleen, että nyt on oikeasti mukavaa olla Kajaanissa. Olkaa hyvä. Hirveet paineet. Yhdellä kotoksella. Okei. Noniin. Oikein